Milloin koit poliittisen herätyksen? Minä olin noin 10 risua ja minä olin jo pois lähdössä, kun se mies sanoi, että te ette lähde minnekään ennen kuin risut on laitettu kiitiin. Että kumpi on syönyt paremman ruuan? Mihin nouseviin teknologioihin Suomen kannattaisi investoida? Tyrpä! Miten hoitaisit valtiotalouden? Eihän se ole vielä auki enää. Jokainen remonttia tekevä tietää, että putkimiehiä ja sähkömiehiä aina Suomessa tarvitaan. Oletko samaa mieltä? Joo. Itse olet risumies. Kyllä vai ei? Pitäisikö rattiopumuksen promillerajaa laskea? Ei. Pitääkö Suomen olla mukana pelastamassa euroalueen kriisimaita? Täh! Kannatatko lisää ydinvoiman rakentamista? En tiedä. Pitäisikö Suomen liittyä NATOon? Vittu mitä! Pitäisikö siitä järjestää kansanäänestys? Ilman kun on haukkunut näitä... Siinä tuli jo linjausta. Haista vittu! Olet entinen perussuomalainen. Miksi vaihdoit puoluetta? En tiedä. Kuinka vakavasti pyrit MEPiksi? Että sinä mene saatana! Miten hankkisit kannatusta näille ajatuksille? Minä pillostun sitten perkelettä ja vittu niin. Kyrpän syyä. Joo.